No. Mitä vittua? M sulahtaa 10 avainta. Avaa sit heti kans. Eikä, eikä. Kiitos M sun ihan helvetisti. Ihan helvetisti. Mistä sä revit näet? Ja ihan oikeesti Jenni, sä otat selvää kuka tää tyyppi on siellä striimissä nytte. Valtava kiitos M sulle. Lähdetään taas availeen ja me ollaan nyt 5 minuuttia ollut livenä, että jos täältä tulee jotain kivaa, niin upataan tää myös sitten tuben puolelle ja pystytään me ottaa täältä noin. Lähdetään availemaan tässä järjestyksessä nyt sitten huntsmäneitä. Ja huntsmäneitä meillä onkin todella paljon, että nämä on hyviä avaimia tähän hommaan. Ja jos nyt toivotaan täältä jotain, niin toi huntsmän knife on aina tervetullut. Ja AK Vulkanista ja träkkinä. Atomikalloi! Yes! Factory new, factory new, oh factory new, oh factory new. Kiitos taas CSGO Pro 15, on nyt piiskaa ja katsotaan toi kohta. Saatiin atomikalloi, ihan jees lähti. Hyvin lähti tää availu. Avataan järjestyksessä tästä näin ja toivotaan parasta, että nyt tulisi jotain Statrack skiniä vielä sitten. Ei! Trade up skini tuli sieltä, Tech 9 Isaac. Gotta keep going, gotta keep going. Pitää vaan jatkaa nyt. Ensimmäinen keissi oli ihan hyvä, mutta nyt alkaa tulla vähän huonoa taas. Tää on tätä mun perustuuri, että tulee näitä sinisiä skinejä. Ehkä pitäisi olla ihan järjestyksessä ottaa tosta. Statrack P2 tonninen pulssi. Ihan jees. Ei mikä ihan hyvä kuntonenkin näyttäisi olevan, että ei mikään ihan huono sitten. 6 laatikkoa vielä. Sieltä avataan tosta välistä nyt, ei avata enää järjestyksessä. Jos me saatais se Huntsmanin mora tuot nyt, niin kippari olisi todella todella onnellinen. P90 module. Tää on ihan siisti, mutta täälläkin pitäisi olla Statrackinä sitten, että sillä jotain tekis. Otetaan tästä järjestyksessä nyt, että ui, sieltä lähti saman tien joku vulkani tai joku. Auk torkue. No vähän parempaa. Otetaan maissipurki. Laitetaan maissipurkin piikkiin yksi. Ei kun nyt laitetaan MSUn piikkiin. Nyt laitetaan MSUn piikkiin. MSU on lahjoittanut niin paljon, että jos nyt tulee se mora, niin profitti. Profitti. Mun piikki. P2-toninen pulssi. Laitetaan vielä MSU-piikki. Tosta vaan järjestyksessä vielä. Module. Näitä ei ole tullutkaan kuin muutama jo tässä. Laitetaan yksi Jepen piikkiin nyt sitten, kun Jepe halusi, että hänen piikkiin laitetaan vielä. MSU ei paljasta, kuka se täällä on. Statrack Mac 10 tatteri. Ihan jees, ihan jees. Ei ehkä ihan huonoimmasta päästä kuitenkaan sitten. Ja järjestyksessä vikana. Nyt laitetaan sitten Jennin piikki tää viimeinen. Olisiko Vulkani tai Huntsman Knife? Viimeinen keissi ihan oikeasti varmaan tänään nyt, mikä avataan. Sieltä näkyy taas pari hyvää, mutta sitten me saadaan nämä huonot täältä. Slash head, slash head. Mennään nyt tonne sitten. Tehdään trade up tästä vielä. Ei vittu. Puuttuu vissi yksi kiinni. No semmonen. Just saadaan. Mikä kuuluu atomikalloa? No mä katon kohta. Et laittanut mun piikki. No pääs unohtuu, kun MSU lahjoitti noi laatikot, niin pitäisi laittaa MSUn piikkiin. Laitetaan tää MSU. Mä katsoin se hinnan, se on joku 14 euroa se Factor New, että jos on Factor New. Teet ihan hyvin massia siinä. Laitetaan MSUn piikkiin tää, katsotaan mitä tulee. PP Pison Antique.
Se on minimal VR, paljon se on. Katoit sen yhtään. Okei. Okay. Olisin nyt sentään jotain sit arvoa. On se jotain, kyllä. Mä voisin avata ton laatikon, minkä mä sain tosta äsken. Mä sä et tulis sairaksi nyt. Mä lähtin siellä hyvin. Oh! Wow! Wuhu! Hienoo!